No, minun nimi on Arto Mäkeläinen ja minä vastaan tästä geenipankkikarjasta ja tästä nautojen hoitamisesta ja opiskelijoiden ohjaamisesta näissä nautojen hoitotöissä. Mehän ollaan Kainuun ammattiopiston Seppälän opetusmaatilalla ja ollaan tässä opetusmaatilan navetan edessä. No, minun työhän on oikein mukavaa. Sen voi päätellä jo tämmöisistä mukavista työkavereista, mitä tässä on. Minähän ohjaan täällä opiskelijoita näiden nautojen hoitotöissä. Ja työ on siis tämän karjan hoitaminen. No, päivä voi kuulua kyllä ihan mitä vain, että kaikkea mahdollista maan ja taivaan väliltä, mutta jos ajatellaan tämä normaali karjanhoitopäivä, niin sehän on sitä, että opiskelijat tulee tänne ja sitten me yhdessä hoidetaan, lypsetään lehmät, ruokitaan, siivotaan nämä eläintilat. Se on niin kuin se normirutiini, mikä tapahtuu joka päivä. No, itse tuommoinen perushoitotyö, niin sehän ei juurikaan poikkea normaalista lypsykarjasta, mutta yksi merkittävä ero meillä on kuitenkin just tämän geenipankin takia, niin meillä on keskeistä tämä sukujen säilyttäminen. Ja sehän tarkoittaa jalostustyötä tehdessä, niin meidän ykkösprioriteetti on säilyttää sukulinjat hengissä, eikä se maidon tuotanto. Et sitten jos meillä on sukulinjat hyvällä mallilla, niin sitten voidaan aina katsoa myös maidon tuotantoa, että saataisiko sitä ylöspäin. Se on ehkä se merkittävin ero. No, meillä on täällä Itä-Suomen karja. Sitä sanotaan myös kyytöksi. Se kyyttö oikeasti tarkoittaa sitä väritystä. Se, niin kuin tässä on aika tyypillinen. No, ei ole kyllä ihan tyypillinen, mutta kuitenkin valkoinen juova selän päällä ja tuommoiset punaruskeat kylet, niin se on se kyyttöväritys. No, tämä rotu on pieni kokoinen. Se on ehkä semmoinen selkein ero, jonka huomaa heti, jos viereen tuu vaan joku valtarodun Holsteinin tai AY-edustaja. Ja sitten nämä tuottaa maitoa huomattavasti vähemmän kuin valtarodut. Ja sitten nämä ovat aika tämmöisiä yksilöitä, hyvin sosiaalisia, uteliaita, vilikkaita. Ne on työntämässä päätä kaikkiin paikkaan, mihin ei ehkä aina kannattaisikaan. Ja niillä on sitä sisua. Että luonnetta löytyy, erittäin mielenkiintoisia hoidettavia. Tämä geenipankkikarja on tullut meille Sukevan vankilasta vuonna 2008. Taisi olla huhtikuuta, kun tulivat ensimmäiset eläimet. No, geenipankki taas tulee siitä, kun näitä on ruvettu suojelemaan. Suomessa on 3 näitä Suomen karjan haaroja. On tämä Itä-Suomen karja ja Länsi-Suomen karja ja Pohjois-Suomen karja. Ja ne kaikki on käyneet uhanalaiseksi ja ovat vaarassa hävitä. Niin näihin geenipankkeihin on koottu näitä eri sukulinjoja ja näiden avulla pyritään pitämään tämä geeniperimä niin kuin monipuolisena ja nämä rodut hengissä. No, lehmät on tulossa laitumelle. Semmoistakin ja Riepu pysähtyi katsomaan, että mitä porukkaa tällä seisoskellaan. No, opiskelijat tekee ne päivittäiset hoitotyöt, mitä lypsykarja vaatii. Ne lypsää, ne siivoaa, ne ruokkii, kaikki mitä on tarpeen tehdä. Meillä ei oikeastaan ole mitään semmoisia töitä, mitä opiskelijat eivät tekisi. No, varmasti siinä on se, että jos ei ole kokemusta lehmistä, niin se vähän pelottaa se iso eläin. Ja että jos se potkaisee ja kun lehmä liikkuu siinä, niin se jännitys ja sitten se lypsyyksikkö härveli, sen käsittely, se tuntuu alussa hirveän monimutkaiselta ja kun se on aika painava, että miten tämän kanssa oikein pärjää. Niin lypsy on ehkä sillä tavalla. Ja sitten on kyllä toinen asia nuo konehommat, että oikeasti saisi koneella niin jaettua rehua, niin se on kanssa aika haastavaa alussa. 2 asiaa. Ehkä ihan ykkösenä on nuo opiskelijat, jotka ovat nuoria ja virkeitä ihmisiä ja niiden kanssa on älyttömän mukava olla töissä. Ja toinen asia on tietysti nämä Natalia tämmöiset lehmät. Natalia on aina vähän semmoinen. Tämä yllättää minua tällä hetkellä, että antaa rapsutella itseensä. Tämä ei yleensä kauhean sosiaalinen ole. Se aina öykkäröpi noita muita lehmiä tuolla ja työntää niitä pois seistä. Ja varastaa vesikupinkin itselle eikä antaisi muiden juua. No, ihan se perushoito, arkinen hoito, niin sehän ei juuri poikkea. Ihan samalla tavalla niitä ruokitaan ja lypsitään kuin muitakin lehmiä. Yksi merkittävä poikkeus on kuitenkin tämä geenipankkivelvoite, eli meidän täytyy jalostuksessa niin laittaa tämä sukujen säilyttäminen niin edelle tästä maidon tuotannosta. Eli aina ei voi jalostuksessa valita semmoisia yksilöitä,
että saataisiin niin korkeammin maidon tuotos, vaan täytyy katsoa, että suku säilyy ensin ja sitten mietitään maidon tuotoksessa.